Noniin! Miten se lähtee? Lähteekö se laulu samaan tien? Lähtee. Kaikki lähtee samaan. Kaikki lähtee samaan. Ei se lähde muuten laulu samalla. Se tulee 2 ekaa kerran. Ai 2 kertaa 2 ohi ja kertaa sitten tulee laulu. ekaa ja sit tulee vasta laulu. Okei, Ja uudestaan. sit se loppuu. Uudestaan. Mä en siis mitään... 2 kertaa sisään sitten tulee laulu, tuplana mutta tuo. sitten loppuu.